Yolos. Bizarre. Yolos Bizarre Adventures. Paris 3. Rusted and... tää on Yolos. Mr. Yolos. Onko se tarkoittaako se tähän? Yolos. Yolos Max. Prisarest. Nyt tuli tämmönen seinäjuttu. Juttu. Katokaa nyt. Yolos Prisarest. Yolos. Prisarest. Samaa juttua kuin tämä sormus. Sitten on tämmönen juliste, tämmönen pieni seinäjuttu. Ihan helmi, kiitos tällaisesta. Ihan näppärä, tämä voi laittaa seinälle, tää on ihan loistava. Yo man, yolos. Kiitoksia tällaisesta lahjoituksesta.